Moi te mukavat ja ihanat seuraajani. Ihan yksi kaksi yllättäen, niin tuli semmoinen fiilis, että nyt täytyy vetää semmoinen perjantaina. Se on yllätyslive. Arvonta lähetys. Ja mitähän me arvotaan? Mielenkiintoista, mitenköhän ruudun takaa paljastuu. Jännä nähdä. Heräskö mielenkiintoa? Näitä tulee olemaan. En tiedä. Sillä mitä niitä sattuu tulemaan. Joten suosittelen ottamaan kanavan haltuun, kertoa kavereille. Koska täältä lähtee tällä kertaa tämmöinen. Holy moly! Doombird 4. Aivan minttinen, aivan järisyttävä työkalu. Tätä ei kertaakaan, se on valmiiksi boksissa. Odottaa laskeutumista ja postiin lähtemistä. Ole mukana, kerro kaverille. Palataan. Ai niin, pidetään se perjantaina, eli ylihuomenna. Kello 20.00 tällä kanavalla. Katsotaan, kuka on onnekas. Nähdään!